Iltaa kansalaiset ja tervetuloa Questin elokuvakerhoon. Tämän illan elokuvana on Painajainen Elm Streetillä. Se on reilu viikko sitten kuolleen Wes Cravenin tunnetuin elokuva. Wes Craven palasi vielä Painajainen Elm Streetillä elokuvien pariin kahdesti. Hän osallistui 3. osan käsikirjoitukseen sekä ohjasi ja käsikirjoitti sarjan päättäneen 7. osan. 8. Elm Street-elokuva oli reboot, jolla ei ole mitään tekemistä tämän sarjan kanssa. Wes Craven on myös tunnettu Scream-elokuvista. Tämä sarja pysyi hänen elokuvasarjanaan loppuun asti. Scream-elokuvat sekä 7. Painajainen Elm Streetillä elokuva käsittelivät kauhuelokuvia hieman toiselta näkökantilta. Scream-elokuvat parodioivat kauhuelokuvia ja 7. Elm Street-elokuva näytti vähän, mitä on kauhuelokuvien kulissien takana. Tämä jakoi yleisönä, toiset halusivat pitää kauhuelokuvat sellaisena kuin ne ovat olleet ja toiset pitivät tästä uudesta näkökannasta. Painajainen Elm Streetillä on perinteistä kauhua ilman katsetta kulissien taakse tai parodiaa. Se esitteli yhden modernin kauhun suurimmista ikoneista. Freddy Krueger on entinen lapsien tappaja, joka nykyään tappaa teinejä heidän unissaan. Ottaen huomioon, mikä Freddyn asema on nykyaikaisessa populaarikulttuurissa, häntä nähdään aika vähän tässä elokuvassa. Joku on laskenut, että Freddyä nähdään ruudulla ainoastaan 7 minuuttia. Tämä ei tarkoita, että elokuvasta puuttuisi painajaisjaksoja tai kauhuelementtejä. Myöhemmissä elokuvissa Freddyä nähdään paljon enemmän. Tässä elokuvassa hän on vain painajaisjaksojen huippukohdissa. Tämä toimii elokuvan eduksi. Osa elokuvan erikoistehosteista vaikuttaa tänä päivänä enemmän koomisilta kuin pelottavilta. Unijaksojen hiljalleen kasvava jännitys sen sijaan toimii vielä tänäkin päivänä. Painajainen Elm Streetillä toimii jopa paremmin kuin tämän päivän erikoistehosteilla mässäävät kauhuelokuvat. Freddy Krueger liikkuu jossain yliluonnollisen kauhun ja slashereiden välimaastossa. Hän hallitsee unia, mutta hänen asenaan on hanska, johon hän on liittänyt veitsiä. Unissa hän jahtaa osa uhreista, kuten Jason ja kumppanit. Osa uhreista kokee yliluonnollisemman kuoleman. Freddy Krueger ei ollut ainoa asia, jonka Painajainen Elm Streetillä esitteli elokuvia seuraavalle yleisölle. Tämä oli Johnny Deppin ensimmäinen elokuva. Hän ei erotu muista näyttelijöistä muuten kuin näyttämällä nuorelta Johnny Deppiltä. Elokuvan tarina on perinteistä kauhua, jossa pahis jahtaa uhrejaan tappamalla heitä yksi kerrallaan. Unimaailmassa tapahtuvat murhat ovat elokuvan parasta osa-aluetta. Lopun unien ja todellisuuden sekoittaminen sekoittaa myös elokuvaa. Elokuvan lopun voi nähdä 2 tavalla. Joko kaikki on Nancyn unta, tai sitten se on todellisuutta, jossa Nancy tuo Freddyn unimaailmasta meidän maailmaamme. Itse olen Nancyn unen kannalla, koska silloin juonessa on vähemmän haukkoja. Jos Nancy toi Freddyn unimaailmasta meidän maailmaamme, silloin Freddy sai ennen unimaailmasta tulemista uusia voimia, joita ei ollut esitelty elokuvassa aikaisemmin. Painajainen Elm Streetillä on yksi kauhuelokuvan mestariteoksista. Se rakentaa kauhua hyytävällä soundtrackilla ja viemällä hahmot paikkoihin, joihin he eivät normaalisti pääse. Myöhemmissä elokuvissa Freddy sai jopa koomisia piirteitä, mutta tämä elokuva on vielä täyttä kauhua. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi!